kasvaa. Poluvaret pitkin, mut oppirahat pitää maksaa jalanjäljet. Piirtyneet on kattuun, kaupan kulmat kattaa, takavalla takuu. Valuutan käy markkaat, pesetat ja dollarit. Häivyvä jääni oon hoitanut hommani. Tavara vaihtaa omistajaa, diilit on selvänä. Brenkkupullo kädessä istu paikalla pelkääjä. Erävintä kärkeä, mikä edustaa muutosta. Puskaradio pelaa ja sijat pysyy kuulolla. Liian monta äijää, jolla välimalli meritti. Kaiken mikä kuulee se kylillä se liitti. Slängää ja luslata, huumeita kuskata. Paha poliisi puhkuu puskassa. Valosaste loistossa, lampualta poistoja. Toppilasta välikseen, mikä välillä pärisee. Podcastaa ikuisi